Tervehdys pitkästä aikaa Kemiön saarelta ja Kaasnesista. Ollaan täällä nyt lomaantu kohta viikko karavaanareina. Ja nyt mä haluan näyttää teille jotain aivan upeeta. Täällä on mieletön luontopolku. Niin lähdetään katsoa sitä. Tuu mukaan. Tää polku lähtee Saaristomeren luontokeskuksen, eli Sinisimpukan vierestä. Ja on upea mihin aikaan vuodesta tahansa. En ole käynyt aikaisemmin täällä. Varmaan mahtavaa myös kesällä, mutta tässä talvessakin on niin oma hohtonsa nyt, kun se täällä etelässä vihdoin on. Me ollaan lähes joka päivä käyty kiertää sitä matkaa noin 600 metriä ja se on merkattu tämmöisillä kivikummeleilla. Puut on ihan lumessa ja kuuressa. Siitä on pitkä aika, kun viimeksi on ollut niin kuin jäätyneen meren rannalla. Sitten on niin kuin vuosia. Ja että on ollut tämmöinen kunnon talvi. Nyt tää ihan niin kuin herkistyy. Joka kerta, kun tälle luontopolulle on lähtenyt, niin tulee semmoinen jotenkin vapaa ja hyvä fiilis. Lumi narskuu niin kuin lapsuudessa. Silloin kun talvet oli vielä talvi. Ja nyt on aika nauttia tästä upeudesta. Me ollaan myöhään illalla kuultu pöllähuhuilua ja taiskohan se ollut huuhka ja sitten joutsen parvet on lentänyt tuosta jään ylitse ja täällä on jotenkin kauhean terapeuttista ja rauhoittavaa olla. Ei ole kauheasti muita matkailijoita ja hyvä hengittää ja nauttia saaristosta. Sitten kun me ollaan nähty niitä joutsenia tässä paljon, tuossa rantasauna edustallakin lepäilemässä ja nukkumassa, niin nyt mä löysin sitten yhden luontoaiheisen joutsenveistoksen täältä metsästä. Tässä on pitkä kaula. Tosi pitkä, niin kuin joutsenella on. Ja sitten tässä on nokka. Ja kaunis silmä siinä keskellä. Vesi valuu silmistä. Ihan vallaa. Mutta tää luonnos tosiaan pitää osata katsoa vähän pintaa syvemmälle. Sitten kaiken maailman puun oksat rupeaa näyttämään ihan eläviltä olennoilta.
tuuli vähän humisee ja muuten on ihan täysin rauhallista. Ei kuulu mitään ääniä. Meillä on ollut täällä mukana kaakaot. Ja ollaan nautittu niitä. Mä en malta odottaa, että sitten kun tulee joskus kesä, niin pääsee uudestaan tänne. Varmaan upeat värit silloinkin. Sitten kun sulle tulee semmoinen olo, että pitää päästä vähäksi aikaa kotiympyröistä pois, niin lähde tänne Kaasneisiin. Tämä luontopolku on huikea ja kaikki muutenkin enemmän kuin kohdallaan. Nähdään. Morjes!